Rupee olemaan jo vähän myöhäinen syksy, syyskuun loppua ja kotota, kun tänä aamuna lähin ja ajattelin, että pitäisikö ottaa oikeastaan talvitakki mukaan ensimmäisen kerran tänä vuonna. Tänne Honkajoelle tultiin, niin ei juma, täällä on kylmä hei. Niin kuin, ja oikeasti olisi pitänyt olla vaatettava kuinka paljon enemmän mitä on. No, tällä kertaa meillä on kuitenkin testattavana Olli Lahden tämän vuoden SRC-auto, eli Olli voitti SRC-luokan Suomen mestaruuden tänä vuonna ja ollut todella hyvä ja hallitseva koko aika. En ole tuommoisella autolla ennen ajanut, aika makea rata täällä tietysti Honkajoella on asfalttia ja soraa ja aika erilaisia mutkia ja tiputtavia mutkia ja kaikkea muuta, että kiva käydä kokeilemassa millainen se on. Autonahan meillä on Toyota Corolla, etuvetonen, no totta, ei nyt ihan niin. Se on aikamoisesti muutettu, että siitä ei oikeastaan enää paljon mitään muuta kuin vähän muotoja ja kattoa ja niin poispäin on alkuperäistä. Ja tietysti Corolla etuvetoisuus on poistettu, tehty takavetoinen ihan mielettömällä tekniikalla. Volvon 3,3-litrainen kone, 4,5 heppaa, hirveät väännöt ja muutenkin niin kuin laatikot kaikki, että ihan ammattimaista ja todella hienosti tehty auto. Että kiva käydä kokeilemaan tämmöistä. Ja tämmöisellä radalla, että hyvin harvoin pääsee ajamaan tämmöisissä olosuhteissa ja ajamaan niin kuin juuri tuoreen mestarin autoa. Käydään katsomaan, miltä se tuntuu. Oli ihan vaikeeta, hei, ihan oikeesti. Mä niin kuin kuvittelin vähän erilaista tästä niin kuin periaatteessa koko lajista ja siitä, että millaiset nämä autot on ajaa. Tietysti nyt puhutaan takavetoisesta autosta ja mielettömistä tehoista, mutta se justiin se rengaspito oli todella heikko. Ja sitten toinen, mikä mulla oli iso ongelma tässä näin, niin Olli tykkää ajaa hyvin etupainoisilla jarruilla ja niitä ei pysty säätämään. Eli mulla oli jarrut monessa paikassa, kun mä hain linjaa ja muuta, niin aina menee etujarru lukkoon ja sitten lähtee keula alta. Et sanotaan, että paljon olisi treenattavaa ja opittavaa tästä lajista ja justiin siitä ajamisesta. Nämä autot on hyvin erilaisia ja justiin se, miten niin kuin kaikki on ratkaisevaa siitä, että lähtö on tosi tärkeä. Nytkin nähtiin tuossa, kun pari lähtöä otti, niin näki sen, että kuinka keula on ylhäällä, kaikki paino on takana. Ja se tärkeys on just siinä, että pääsee viivalta ensimmäisenä tuonne mutkiin ja johtamaan sitä kisaa ja olemaan siellä kärkipaikoilla. Ja sen huomasi kyllä tuo radallakin, että oli niin kuin nopeita paikkoja, pitkiä mutkia, että kuinka paljon tuo perä tipahtaa. Ja sitten keula on niin kuin hyvin kevyt ja se auto on niin kuin hyvin erilaisessa asennossa. Että se on, niin kuin, se on melkein, miksikä sitä sanoisi oikein, että se rullaaminen ei lopu ikinä. Että se vaan niin kuin tippuu ja tippuu ja tippuu, että tosi hankalaa on. Että jos joku sanoisi nyt, että tuu vetää kisaviikon loppu, niin mä sanoisin, että kyllä pari päivää pitäisi saada testi ihan alle oikeasti ja löytää vähän omat säädöt ja muut semmoiset. Kyllä oli vaikeeta, ihan oikeasti. Näin vaikeeta ei ollut pitkä aikaa.